Mä olen Sarjanna Pekuri ja mä toimin Vakka-Suomen selkäyhdistyksen puheenjohtajana. Mä oon nyt 2 vuotta ollut tässä toimessa ja alun perin aloittanut sieltä jumpan ohjaajana. Vakka-Suomen selkäyhdistys on perustettu 1992, eli me ollaan yli 30-vuotiaita. Meillä on yli 80 jäsentä, kenen kanssa me toimitaan, ja meillä käy jumpassa semmoinen keskimäärin 20 ihmistä. Mä oon Kemppisen Niina ja mä toimin Vakka-Suomen selkäyhdistyksen liikuntavastaavana ja vertaistukiohjaajana. Mä oon ollut selkäyhdistyksen toiminnassa mukana vuodesta 2017 sen jälkeen, kun loukkasin itse oman selkäni ja innostuin tästä hommasta. Mä pidän kerran viikossa jumppaa täällä Seikovissa, johon on kaikki lämpimästi tervetulleita. Ei haittaa, jos et pääse lattialle, meillä on täällä salissa tuoleja. Meidän yhdistyksen jäseneksi on helppo liittyä ja sillä saa etuja sekä paikallisista yrityksistä että jumpassa. Eli yhdistyksen tarkoituksen on tuoda selkätietoutta, itsehoidon merkitystä korostaen ja myöskin yleistä hyvinvointia luoda. Me järjestetään jumppaa, retkiä, luentoja. Mä oon yli 30 vuotta ollut selkäseurassa ja tää on mun kyllä aivan elinehto. Mun selälläni ei käveltäisi eikä tehtäisi paljon mitään, jos en mä olisi täällä. Tervetuloa kaikki lämpimästi jumppaan. Täällä on hyvä meininki ja iloinen porukka.